Hei. Mikäs Sepon meininki täällä? Sulla on joku hämärät kuteet päällä. Joo, on näköjään tosi hämärät kuteet. Sä oot lähdössä tekee jotain juttua. Jotain outoa hetken mielijohteesta. Siitä se syntyy nämä loistavat ideat yleensä. Joo. Okei, tandemi olisi niinku varmaan tarkoitus hypätä lentokoneesta. Ilmeisesti ei ihan vielä pääse itsekseen hyppäämään. No kyllä se onnistuu sekin. Mutta harjoitellaan nyt eka tällä setillä. Joo, kokeillaan. Katsotaan kuinka käy. Minkälainen fiilis on tollain niinku... Yllättävän rauhallinen. Mä olisin vähän jo odottanut, että olisi jotakin tullut pientä vipinää, mutta niin se ehkä tulee sitten vasta kun hypätään tuonne koneeseen ja ruvetaan nousemaan. Se tulee siitä. Hyvä meininki. Tällä lähdetään. No niin, hyvä. Valmistaudutaan. Taakse. Tulee meidän voisi hypätä, niin tullaan vähän ovelle tälleen näin, niin tästä vaan kantapäätä yhteen, polvet yhteen, kädet sä alat pystyy ihnoin kiinni ja päällä taakse. Tämmönen asento tällä. Joo. Sitten muuta tulee Elikkä. Joo. Ja minä istun siellä mun takana. Joo. Tämmönen asento vaan. Päällä taakse. Kädet pystyy ihnoin kiinni. Joo. Kantapäät polvet yhdessä. Täällä sitä ollaan jo valmiina. Koska suojakypärä laitetaan päähän, että tää suojaa sitten jos... Täällä on hyvä pleksit, kato, se ei tarvi vielä jollain. Okei. Helppo homma. Ollaan puolessa matkassa. Joo. Joo, me yhtään jännää pelissä. Ei vielä. Ai, se on rautamies. Mitä hyvää. Niin, sitten tulee tuossa ihan vasta luukulla tulee täys blokautti. Ei mihinkään. Joka loukusta kiinni. Joo. Katsotaan. Vetää mitään hauskaa. Joo.
Ja tuolla kato kameraa, niin sinne voi fiiliksiä. Hieno fiilis. Hieno fiilis. Vastaolta tuntui ja täytyy sanoa, että sit se jännitys realisoitu siinä luukulla. Yhtään sitä ennen ei jännittänyt, mutta siinä. Se on hyvä paikka siihen. Siinä ei ole enää niinku paluuta takaisin. Joo, ei ole paluuta. Kun kaveri rupeaa työntämään vaan ja että jos haluaa paita kaverin lähestymisyrityksen, niin on pakko hypätä. Näillä mennään. Hieno. No niin, Näillä lähdetään. Tuli Elossa, oli hienoa. Oli. Jokin sanoi, että oikeasti se jännitys vasta niin tuli siinä luutulla.